Mikä on valitsijahanke? Sosiaalityöntekijä palveluiden valitsijana, päätöksentekijänä ja valvojana lastensuojelun avohuollossa. Miksi tutkimme? Lastensuojelun avohuollon palvelutarpeiden ja kustannusten kasvaessa on tärkeää tietää, millaisilla argumenteilla sosiaalityöntekijät perustelevat palveluvalintoja, millaiseen tietoon he perustavat päätöksensä ja mitä he kokevat palveluilla saatavan aikaan. Tarkastelemme hankkeessa myös sitä, miten sosiaalityöntekijät toteuttavat lastensuojelun avohuollon palvelujen lapsikohtaista valvontaa. Miten tutkimme? Hankkeessa kerätään aineistoa haastattelemalla hyvinvointialueiden sosiaalityöntekijöitä. Hankkeessa laaditaan myös kysely yhteistyökumppaneina olevien hyvinvointialueiden sosiaalityöntekijöille. Hanke toteutetaan vuosina 2023–2025. Hanketta rahoittaa sosiaali- ja terveysministeriö. Mitä kysymme? Hankkeen kokonaisuus tuottaa tietoa siitä, miten ja millä edellytyksillä sosiaalityöntekijät käyttävät harkintaa päättäessään lastensuojelun avohuollon palveluista ja tukitoimista. Hankkeen tutkimuskysymykset ovat: miten sosiaalityöntekijät valitsevat asiakasperheilleen myönnettäviä lastensuojelun avohuollon tukitoimia sekä millaiseen tietoon he perustavat päätöksensä? Miten sosiaalityöntekijät seuraavat ja arvioivat tukitoimien toimivuutta? Entä miten sosiaalityöntekijät toteuttavat avohuollon lapsikohtaista valvontaa? Mitkä tekijät ovat yhteydessä edellytyksiin, joilla sosiaalityöntekijät toimivat päätöksentekijöinä, valvojina ja harkinnan käyttäjinä lastensuojelun avohuollossa? Mitä tuotamme? Tieteellisiä artikkeleita sekä mallit lastensuojelun avohuollon päätöksenteossa ja lapsikohtaisessa valvonnassa huomioitavista tekijöistä. Keitä olemme? Valitsijahanke on Turun, Itä-Suomen ja Helsingin yliopiston yhteinen hanke. Lue meistä lisää hankkeen nettisivuilta osoitteesta www.utu.fi/valitsija. Mikäli sinulla on kysyttävää hankkeesta, ota yhteyttä hankkeen johtajaan Johanna Kallioon Turun yliopistosta.